Tervepä taas. Kuntavaaliehdokkaat 64 ja 78 tässä Veitsenluodon kalapaikan laavulla. Makeavesi allas on tuossa kameran toisella puolella ja tuossa tämmöinen puro virtaa vieressä, eli pientä kohinaa kuuluu äänessä. Ja keskustelemme täältä aiheesta eteläisten kaupunginosien ongelmia. Jari, miten sinä näkisit tuon Hepolan koulun tilanteen? Miten me saataisiin se säilymään ja miten saataisiin tämä alue säilymään elinvoimaisena? Minusta siinä olisi tämmöinen ylikuntarajien, eli lähinnä Simon kanssa yhteistyö, että yhdistettäisiin nämä koulukäyntialueet ja sillä saataisiin säilytettyä tämä Kemin eteläisen koulu, Hepolan koulu, ja saataisiin tälle alueelle sitä elinvoimaa ja pitovoimaa ja vetovoimaa, ettei tämä aivan näivettyisi. Mitä Matti sä näkisit tämän asian? Joo, kiitoksia. Mä oon tosiaan tutkinut tätä samaa tilannetta tuossa kahden edellisen vaalikauden aikana tuon kouluverkkosuunnitelman yhteydessä, selvitellyt väestölukuja ja tämmöisiä numerotietoja tästä eri alueilta. Ja näkisin, että kun meillä Kemi on tämmöinen pitkä ja kapea nauhamainen kaupunki tässä rantaviivalla, ja meillä tätä eteläisimmästä paikasta tässäkin, missä me nyt istutaan, tästä on 12 kilometriä keskustaan, niin täällä on tältä ääripäistä on oikeasti pitkät matkat joka paikkaan. Ja meillä on tämä eteläinen Rytikari-Hepolahti-alue, joka olisi hyvin näppärästi palveluita voitaisiin tehdä yhdessä Simon kanssa. Siinä on Maksniemi on vaan kivenheiton päässä tuossa vieressä. Ja sitten samoin tuolla pohjoisessa meillä on Lautiosaari, jossa on Keminmaalla on samanlainen ongelma, että koulumatkat joen yli tarkoittaa Patosillan kautta, ne on aika pitkiä. Niin yhteistyössä saataisiin koulut säilymään kummallakin alueella. Päätämme raporttimme tästä ja teemme pitemmän YouTube-version tässä seuraavaksi. Kiitoksia mielenkiinnosta. Kiitoksia.